Piti pysäyttää auto, kun tuossa on nyt 3 kurkkea. Ja tosiaan eilenhän täällä satoi tätä lunta lisää ja oli aikamoinen ajokeli. Mutta tosiaan tuolla ne kurjet nyt menee. Hienoja ne on. Ne on no kiva, kun te rupeatte ääntelemäänkin. Mukavaa. Joo, joo. Minä vaan valokuvaan teitä. Te olette niin söpöjä. En häiritse enempää. Vaikea pitää tätä kameraa tässä suorassa. Noniin, mutta nyt lopetetaan.